longing for sunny day round about the mother. Hei taas pitkästä aikaa. Ajattelin tehdä tämmösen kauppakassivideon. Kävin Q-Market kauppahallissa tossa noin ja tuli ostettua kaiken näköistä kivaa, kuten näitä neilikoita. Mä tykkään näistä ihan hirveästi. Ja näissä neilikoissa on se hyvä puoli, että ne kestää tosi kauan. Parikin viikkoa tuossa maljakossa. Taas tuli totaalinen blackout, kun yritti miettiä jotain sanaa. Sitten, nythän on leipäviikko. Ja sen kunniaksi ostin tämmöistä uutta, tosi tummaa reissumiestä. Ja niin tässä on savuaromiakin. Ja se kyllä niin tuoksuu tämän pussinkin läpi, ihan se savu. Että ihan jännityksellä odotan, miltä maistuu. Ravintokuituja tässä on 9,1%. Se on oikein hyvä luku se. Sitten ostin tämmöisen karhunvadelma kerrosluonnon jogurtin. En ole ikinä ennen maistanut. Sitten ostin tämmöisiä uusia Marabun Mini Stars. Näissä pitäisi olla, mikä se oli, keksiä, jossa maitosuklaa tai maitotäytettä. Sitten mun rupesi tekemään hirveästi meidän perunamussia ja niiden kanssa nakkeja. Piti ostaa kevyt nakkeja, kun ei ollut niitä tavallisia nakkeja, kun ne oli loppu. Ne oli siis tarjouksessa tuo K-Marketissa 2,5 €. Mitä ne oli tuonne normaalisti joku 4 € varmaan. Sitten ostin pekonia, että voi vähän kääriä noitten päälle. Sitä on tähän omenakaurapaistosta tänään. Sitä varten vaniljakastiketta. Ja kanelia. Muut ainekset sitten pitäisikin löytyä täältä kotoa. Sitten ostin tummia suklaarusinoita. Semmoisia. Meillä on tuolla lattialla näköjään vähän tavaraa. Pitäisi heittää roskiin. Sitten tää oli 2 € tarjouksessa, niin piti ostaa kanssa. Noi jauhelihat on niin hirveän kalliita nykyään. 3 € jo. Nekin. Hups. Sitten tämäkin oli tarjouksessa. Eiramin valmiit viipaleet. Ja sitten ostin vielä ruoan kanssa punajuurisalaattia. Semmoista. Tässä nyt en ole kuukauteen tehnyt videoita, kun ei vaan ole oikein ollut sitä inspiraatiota. Ja eipä tässä oikein muuta. Olin kesätöissä ja ne loppu tuossa elokuun puolessa välissä ja sitten palasin takaisin kouluun. Ja nyt sain tuossa semmoisen iloisen uutisen, että pääsen sinne samaan paikkaan, missä nyt olin harjoittaminen kesätyön tuntityöntekijäksi syksyn ajaksi, niin pääsee tekemään sitten muutamaa tuntia viikossa sinne töitä lisää. Se on oikein hyvä. Nyt sitten pitäisi etsiä uusi harjoittelupaikka. Ja on tuossa menossa yhteen paikkaan haastatteluun tämän viikon loppupuolella. Vähän jänskättää, että miten siinä sitten käy. Toivottavasti hyvin. Että silleen ihan kivasti nyt menee, kun on töitä kerrankin ja koulua on ja aloitin yhden liikuntaharrastuksenkin tuossa. Tai se alkaa niinku huomenna. Eipä tässä hirveästi sitten syksyllä oikein ole aikaa muuta kuin tehdä töitä ja käydä koulussa ja harrastaa sellaista. Sellaista kuuluu neiti Monnin elämään. Herra Monni vaan jatkaa omia töitä, että sille ei sen enempää kuulu. Niin, ja sitten semmoinen oikein todella iloinen uutinen meille kahdelle. Lähdetään ensi kuussa matkalle Saksaan. Mennään käymään Berliinissä.
ollaan siellä muutama päivä. Sitä odotan kyllä tosi, tosi paljon. Sillä matkalle toivottavasti 5/5. Ajateltiin käydä luultavasti tuolla semmoisessa Sachsenhausenin keskitysleirillä. Ja sit siellä Berliinissä on semmoinen iso eläintarha, siellä käydään. Ja sit pitäähän tietysti niinku käydä katsomassa jotain Berliinin muuria, joita ei hirveästi ole aina jäljellä. Mutta... Ja sitten jossain DDR-museossa ja tämmöisiä sotaan liittyviä juttuja siis. Onneksi meitä kumpiakin kiinnostaa ne, niin on sitten nähtävää. Katso nyt, jos siellä vaikka kuvaisi jotain videotakin sitten teillekin nähtäväksi. Varmaan luultavasti tullaan syömään paljon currywurstia ja sitten dönerkebappia. Jos joku on käynyt Berliinissä, niin ei muuta kuin vinkkiä tähän suuntaan, että missä kannattaa käydä. Jes, minäpäs lopettelen nyt tämän tähän.